Marko-Vilja Jakko Suomelta terve. Nyt ollaan tekemässä niittovideoa ja ollaan tultu pellolle, joka on jo niitetty niin kuin näette, mutta kerrotko kuka sinä oot ja missä ollaan? Joo, Saarela Ville ja ollaan Vetelissä Polson kylällä ja Päiväniemi Oyn tilalla. Ja tosiaan olisi tarkoitus niittohommia tänään suunnitella tämmöisellä yhdistelmällä. Joo, meillähän koneena 285 kuusarien kone ja 10-metrinen Fendtin niittokone, tämmönen perhonen. Ja tämä pelto, niin kuin sanoin, on jo niitetty ja ennen kuin lähdetään niittämään, niin meidän pitäisi tehdä pari juttua, että mitataan tuo niittokoneen leveys oikeasti, että Joo. Onko tarrantekijälle tullut oikea tarra tuohon, koska se on aika tärkeä tuossa meidän niitossa, niin kuin oli puhetta, niin Joo. sen työkoneen leveyden takia. Niin on. Joo, se huomaa, varsinkin jos automaattiajolla ajalla, että siellä ei kärsi montaa senttiä heittää. Ei. Päästään kunnon tarkkuuteen. Lähdetään mittailemaan. Lähdetään mittailemaan. Tuosta teräpalakin päästään, eikä sitä pitäisi ruveta rustaamaan sitä mittaa. Niin Joo, sitten saadaan se tyhmempi pää niin sanotusti mulle. Mä katson missä se on. Se on tossa noin. Sieltä ja 5 metriä on siinä. joo, siinä on 5. Muista varo päätäs. Joo, se saa kahtua, ettei ei lyö päätänsä. Siinä. Joo. Antu sinne. Näyttäisi olevan. Onko 10-10? Olevan 10 ja 10 työleveys, niin kuin on ilmoitettukin. Nonni. Se täsmää. Ja Silloin me mennään sillä. Sillä mennään. Lähdetään laittelemaan mittoja koneeseen ja joo. Päästään Niin pellolle. Kone näyttäisi päällisin puolin Joo. olevan kunnossa. Otetaan vielä se etukone, koska siinähän on mitta annettu valmistajan puolesta, niin joo. Sulla on se mitta, niin joo. 47,5. Joo. Sängen säätö on nimenomaan. Joo, se näyttäisi olevan että saadaan tuo keinuntaa siihen, että molempiin suuntiin on työvaraa ja se on tosiaan se 47,5 niin kuin mitattiin. Kyllä. Työntövarrella säädetään sitten vielä sängen mittaiset. Näyttäisi olevan ihan hyvää, mitä tuossa vähän ajeltiin ja kokeiltiin. Se on periaatteessa valmis nyt. Niin kyllä se periaatteessa on sillä mallilla. Silloin me lähdetään. Joo, lähdetään kokeilemaan. Tuohon profiiliin vielä, niin, eli meillä on niin, että tosta toimii vasen puoli, tolta oikea puoli ja tosta etukoneen. Joo. Ja sitten tuolta saadaan kuljetusasentoon tämä kone tuolta lohkosta. Se, että minkä takia ne on tuossa niin näissä sivukone, etukone, se johtuu täysin siitä, että sinä olet tottunut niin. Eikö se joo. Siitä? Joo. Sillä on tullut niiteltyä. Niin. Nämä on ihan makuasioita kaikki, miten haluaa käytellä, mutta ne on ollut itselle semmoinen loogisia. Tietysti jos käytetään päästöautomatiikkaa ja tämmöistä, niin sittenhän siinä on eri juttuja, mutta noi on tottunut itse ajelemaan. Joo. Aitaanpa sinne pellolle ja laitellaan siellä ne mitat. Niin sanotusti kuntoon. Sitten vielä valot päälle, kun lähdetään maantielle. Itse asiassa kyllä, koska etukone peittää meidän valot, nyt me laittava ylävalot päälle. Meillähän normaalisti on meidän kaikissa koneissa niin on tieliikenne hyväksytty päiväajovalot. Joo. Vitossarjassa ja SS kanssa. Joo. Vieläkö muistetaan laittaa P-puoli päälle, lähdetään maantielle. Päästään nopeammin pellolle. Niin. Otako vielä muutaman sanan teidän tilasta? Siinä näytti olevan robottia tuolla. Joo, meillä on pari lypsyrobottia siinä ja lehmiä semmonen 140-50 ja nuorkarja siihen päälle ja sitten on lihakarjaa tuolla toisena navetassa, siellä on sonnit ja kasvatetaan kaikki lihaksi menevät elukat niin itse teuraaksi asti. Että. Niin just, eli ne on jo täällä ja täältä lähtee sitten teuraaksi. Joo, kaikki meillä syntyy ja oikeastaan teurastamo on ainoa mihin sitä lähtee. Joo. Eläimiä. Ei myyä eloa muille tiloille eikä ollenkaan. Eli rehua tarvitaan. Joo, kyllä rehua menee vuodessa. Joo. 200 hehtaaria nurmella. Siinä osa on erinäisiä tämmöisiä luonnonhoitonurmia, mutta 150-170 siihen väliin on oikein säilörehualaa. Niin just. Vähän reilu, että pikkusen pystyisi pienentääkin, mutta helpompi on jättää tekemättä, kun ruveta sitten ostelemaan ja jos tulee se huono vuosi, niin paljon kanssa pärjää. Just näin, että paljon kanssa pärjää, eli sitä sattuukin se vuosi, että sitä ei ole riittävästi, niin joo. Se on se huono vaihtoehto. Joo,
Ja vilja-alaa on tosiaan 200 kanssa, että 400 on kaikkinensa pinta-alaa tällä hetkellä. Kyllä. Viljaa suhteenkin ollaan omavarainen ja sitä myydään jonkun verran aina vuodesta riippuen niin muillekin. No niin, kuuntelin noita lukuja, niin sä et ihan itse tässä pärjätä, että et ole olla yksin töissä niin sanotusti. Ei, siinä velipojan kanssa ollaan, omistetaan puoliksi, että ollaan yrittäjiä ja molempien puolisot on kanssa töissä. Ja sitten on 2 palkattua ulkopuolista ja isäukko on tällä hetkelläkin karhottamassa ja siinä kiireapulaisena. Ja ihan ei täyttä päivää enää tee, mutta aina tarvittaessa kaivinkoneessa tykkää istuskella. Niin just se hommi. Joo, niin just. Se on niinku, se on päästetty vähän sillä niinku, että kevyempiä. Joo. Joo, niin se kuuluukin. Se on varmaan oma osansa tehnyt, mä luulen. Joo. Jos pojat antaa huonoja hommia, niin ei ole pakko tehdä. Voi kieltäytyä. Oikein. Toi pelto, mihin nyt ollaan sitten matkalla, niin se on, sanotko 10 hehtaaria? Joo, se on 10 hehtaaria. Joo. Semmoinen lohko olisi tarkoitus niittää. Paaleat lähtee sitten jossakin vaiheessa perään. Joo, tänä vuonna lähtee aika piankin. Näytti illaksi sadetta, niin saadaan tuo vielä paali. Et se onkin viimeinen lohko, mikä on pystyssä, että muuten on säilöiden on korjattu tältä kesältä. Niin just. Ensimmäinen sato. Niin katsojille tiedoksi, että tämä ensimmäinen sato on taitaa olla niin kuin, varsinkin teille, millä on lypsykarjaa, niin se on se tärkein, eikö se näin ole? Joo, kyllä siinä tehdään käytännössä vuoden tili ensimmäisen rehun aikana. Että se on aina vähän säistä kiinni, että itse tykännyt aina tehdä hyvällä kelillä, että joskus se tulee vähän nuorempaa ja joskus vähän vanhempaa. Ja ei ole vesisateella yleensä tehty. Aina sitä käyntä ei voi välttää, mutta pyritty välttämään ja tehdään hyvillä keleillä. Paljon mukavempaa se on näin hyvällä kelillä, mitä. Joo, sehän tosiaan saavuttiinkin pellolle. Käänpä sen verran kahtomassa, että katsotaan kaikki, mistä ne löytyy nämä. Ja täällä on kaikki sillä lailla, että toimii. Eli nyt me tehdään niin pellon rojaatta, niin että tärätetään uusi pelto. Joo, otanpas tänne. Pellon nimi muisti. Sieltä löytyy pello. Sitten meidän pitäisi laittaa vielä se työkoneet sinne paikalle, eli juurikin näin. Se on nostolaatekone ja se oli se leveys. Se oli sen 10 ja 10 ja 10 me pitää. Niin, 10 ja 10. Se pana etukonekin. Se vaikuttaa siihen ohjaukseen yllättävän paljon. Se oli sen 360 se etukone. Joo. Näin. Noin. Sitten käydään katsomaan täältä nostolaitteesta. Niin. 1,50 m. Joo, no 1,50 m. Ja tämähän tarkoittaa meillä niin maalauskohtaa, niin se on metri. Metrin verran siihen. Ja sitten siirretään vähän liuku tuonne takakoneeseen sinne. Niin. Siellä jos aloitetaan tuolta oikeasta, eikä täällä nostolaite työkone ja maalausalue nostolaitteesta metrin verran. Kyllä. Sama homma. Ja sitten tämä on... Se on limitys. Se varmaan kannattaa nyt laittaa... 20 senttiä ainakin turvallinen. Joo, käytetään sitä niin etu auki. Otetaan vielä tuo 10 ja 10. 20 senttiä levitys. Tämä tarkoittaa sitä, että niin jos se olisi sivussa tuo työkone, mutta niittokonehan ei ole. Eli tuollaisia on sivusiirtoa. Joo. Ja etukoneen säät on siinä. Meillä on tälli valmiina. Joo. Siellä on automaattiset käännökset, että mennään niihin sitten jossakin vaiheessa, jos tehdään ne, mutta niin... Joo. Onko meillä muuten... Onko se päällä tuo maalaus? Pitäisikö meidän pistää maalaus niin... Annaanpas vielä se käydessä kahtamassa vielä laskurista. Mikä lohko oli toi niittokone alas? Se oli uivalle tuo... Laitetaan tuohon hydrauliikka. Laitetaan se hydrauliikka, eli se takakone alas. Joo. Niin, se on uivalle kun laittaa, niin se on siinä. Startti uivalle. Stoppi on plussalla.
Joo, näin. Sitten muistaa Sitten laittaa se vielä päälle. Joo. Nyt tosiaan, tehdäänkö me tuohon sitä reunatallennetaan ensin? Niin, miten sä oot niin tehnyt, nyt kun ollaan pellolla, niin me ajetaan 2 kierrosta ympäri. Joo. Ja tallennetaan tuo pellon raja samalla nyt. Joo. Me voitaisiin samalla sitten, jossakinhan tässä pellollahan nyt sitten on sulla se suora linja, mitä me ruvetaan käyttämään työlinjana. Joo. Niin tallennetaan se reuna. Me voidaan sitäkin käyttää sitten niin kuin ajolinjana, mutta tehdään samalla, näytetään katsojille, että miten siihen tallennetaan sitten suora linja. Joo. Niin lyödään koneen levälle ja... Joo. Näin. Meillä on siinä No. kone leviälle. Voitaisiin pikkusen ajaa vielä tuonne enempi pellon puolelle. Ollaan reilusti täällä. Eli tehdään pellon rajan tallennus ja siitä. No joo, periaatteessa niin. Joo. Ota sitten niittokoneesta, eli nyt se mittaa niittokoneen oikeata reunaa. Ja oikealta puolelta. Joo. Tuo voi ottaa tuo ajolinja tuosta Vielä pois. Joo. Ja periaatteessa nyt kun jätetään kone kohdalleen tuohon ja ruvetaan niittelemään, niin joo. Se alkaa tallentaa sitten. Noin, kone alas. Sitten haetaan vielä täältä kierrokset koneeseen ja neliveto päälle. Ja täällä pitäisi kaikki olla vielä valmiina, vaihdetaan vielä A-puoli päälle. Ja nyt se on meillä niin, että kun me laitettiin tuo maalaus tuohon lohkoon, niin se tallentaa pellon rajaa aina kun tuo niittokone on alalla. Joo. Ja niittokone kun nostetaan ylös, niin pellon rajan tallennuskin loppuu. Mehän ajellaan nyt ympäri tää niittokone alalla, ja me ei tarvii nostaa koneetta missään vaiheessa minun tietääkseni. Eikö se niin mennyt? Joo. Ajellaan koko pelto ympäri. Sen verran vieras kone, kun ensimmäistä kertaa istuu pukilat hissuksi ensimmäinen kierros, että saa. Joo, eikä meillä ole, niin kuin sanoin, niin tosiaan mihinkään kiinni. Ihan vaan. Niin rauhassa kuin mahdollista. Me on saatu koneet maahan. Miltä näyttää ammattilaisen silmissä tuo heinä? Heinä on sillä, että jos hyvää keliä olisi ollut vielä eteenpäin, niin olisi voinut pari päivää vielä ainakin odotella. Että sato on ollut kyllä ihan hyvää ja tällä lohkolla ainakin, missä ollaan, niin eloperäinen maa niin on ihan riittänyt kosteuskin tänä keväänä, että on hyvin kasvanut. Täällä on apilainen kyllä on seassa. Joo, apila on ollut jonkun aikaa meillä aina vähän seoksissa mukana. Että kettukin siellä näkyy juoksenteleva. Niin mä katsoin, että kettu pääsi videolle kanssa Mari sitä tuolla jahtaa, kyllä se meni johonkin muuhun. Joo. Onko meillä nyt se sivu, mitä ruvetaan sitä niin sanottu pitkä sivu, niin onko se tuolla? Ei, se on tuo seuraavasta. Se on seuraava, eli siellä sitten otetaan AP-linja sinne. Joo. Joo. Joo, tapataan tuohon vähän, näytetään miten se lisätään pellolla siihen. Eli tää tulee olemaan nyt sitten meidän niittosuunta. Joo, tähän taitetaan. Nyt tehdään AP-linja sitten tästä. Lisätään tuolta AB-linja ja A-piste puotetaan tähän, kun kone on paikallaan ja ajetaan toiseen päähän lohkoon niin sanotusti. Tässä samallahan niittäessä nyt tulee niin tavallaan muillekin käyttäjille niin tiedoksi, niin niittäminenhän on yksi helpoin tapa tallentaa pellon rajat. Joo. Koska perinteisesti niitostahan aloitetaan sillä, että se kierretään se pelto ympäri. Joo. Itse on jonkun verran käyttänyt kylvökoneen kanssa, on myös hyvä tallennella noita lohkon rajoja, jos tarvitsee. Joo, ja sehän on se täsmäviljelyjuttu, että mitä tarkemmin se pellon raja on sinne tehty, niin sen tarkemmin se tehdään. Eli nämä näyttää oikeinkin hyvältä. Tuosta koneen sääjöstä vielä, me mittailtiin nuo mitat ja nuo teräpalakkien asennot tuolla pellossa tavallaan niin opetit minullekin uutta, eli nyt se pitää olla niin kuin käytännössä vaaterissa tietyssä kulmassa. Joo. Joo, se vaikuttaa sen niittokorkeuteen. Niin, just puhuit tästä
korren pituudesta, eli sängen pituudesta, että jotkut jättää pitkään sänkeen, jotkut ei jätä ja sä ajat ilmeisesti lyhyen. Joo, itse olen tykännyt aina tästä lyhyestä sängestä sillä lailla, että se tulee siistin näköinen ja se seuraava sato lähtee paremmin kasvamaan, kun se on tasaisesti niitetty. Että se pitkän sängen niitto, varsinkin tänä vuonna kun on ollut vielä lakokasvusto ja osa niin on ollut hankalaa, niin sen saa paremmin sieltä mukaan. Tosiaan tullaan tänne lohkon päähän. Niin on, tällä tää siihen. Se on varmaan siinä nyt se meidän A-päin. B-linja, niin meillä on siinä nyt sitten ajolinjat valmiina sille. Joo. Eikä ruveta tässä vauhdissa nyt nimeämään mitään uudestaan sinne. Ei. Sen kerkee tehdä sitten. Joo. Se on meinas mennä mutka pitkäksi, se kääntynyt ihan. Joo, ei se on. Se käy vähän tilikivessä. Vähän meinas mennä ojaan päälle. Joo, tässä on Vileni kyselemässä tyhmiä vieressä, niin se käy niin. Sen verran erilainen kone, millä on tottunut niittämään. Aina jotain tulee. Niin, tässähän on nyt Kuusarien kone ja Fendtin niittokoneet ja sulla on sitten... Meillä on Valtran traktori T-sarja, millä niitetään. Joo. Sitten on Elhon perhoskone. Joo. On siinä kaverina, että sillä yhdistelmällä nyt on ajeltu jonkun aikaa. Vitossarjasta ei ole itsellä vielä muuta kuin koeajokoneista kokemuksia, mutta nelossarjalaisia löytyy. Niin, just teillä on nelossarjan koneita. Joo. Eli nyt kun pellorajan tallennus kun lopetetaan, painat sitä vihreästä väkäisestä siinä oikealta reunasta. Se oikaisee nopaan. Se on siinä. Joo. Nyt voidaan lähteä vetelemään uudestaan. Itse olen tässä tehnyt aina se homma, että on kääntänyt niittosuunnan tälle toiselle kierrokselle, niin saa nuo nurkat aina ajettua vastakarvaa, mitä se tahtoo koneen välillä jättää siihen. Niin, heinää pystyyn. Eli ei lähdetäkään samaan suuntaan, vaan lähdetään... Ei, vaihdetaan tässä tälle toiselle kierrokselle aina ajosuunta, niin saadaan niin paremmin nuo nurkat, missä tuo etukone vähän jättää haukea, niin pystyy. Okei. Se on semmoinen käytäntö opettanut, että ihan että sillä on selvä syy. Joo. Se polkee noissa käännöksissä aina sen verran tuo etukone, että jättää pystyy heinää ja renkaat polkee. Että... Niin nyt kun ajetaan toisinpäin se sitten takaisin, niin se Joo, se menee niinku vastakarvaan, niin se lähtee paremmin, niittää paremmin sen poikki. Niin. Joo, kyllä tässä heinää näyttää olevan. 50... Niin mä kuuntelin koneen äänestäkin, että onhan nyt kuitenkin ihan jämäkkä traktori meille, niin tää kuitenkin ähisee vähän. Joo, 55 litraa. Niin. Välillä enemmänkin näyttää huippukulutusta. Vaikka vauhtia nyt ei vielä ole ihan hirveästi. Niin. 13 kilometriä. Joo, nämä nurkat on aina tämmösiä, että on tullut tehtyä se tällä systeemillä, että tässä takaisinpäin ja niitetään tässä vaiheessa tuo niittämättä jäänyt alue tuohon nurkkaan. On makuasiat, ottaako se etukoneella vai takakoneella, mutta ainakin itse tykännyt tästä pyörähyttää sen takakoneella, niin se on sitten aina seuraava veto, jolla on sitten. Just näin. Täällä. Sittenhän meillä tässä on se tilanne, että meidän pitää muistaa vielä aktivoitu automaattiohjaus päälle. Sitä ei ole vielä siitä ja nyt lähdetään päälle siihen. Sieltä pitäisi olla ja nyt jännityksellä odotetaan, että osuuko meidän AB-linja eli Matte jää oikein isoja haukia. Niin. Tämä ensimmäisen kanssa on aina, että saako se ajettua niin tarkasti, että ainakin aluksi näyttäisi, menisi justiin, että ei jää haukia. Joo, käyttäjille tiedoksi. Meillähän on satelliittitarkennus. Meillä ei tässä koneessa meillä on sentin tarkka, mutta se tulee satelliitin kautta tuo tarkennus. Eli SIM-kortti niin sanotusti puuttuu koneesta. Joo. Me Trimpilen kanssa on tehty nyt, ruvettu tekemään yhteistyötä, niin sen pystyy aktivoimaan tuon centerpointin tuolta. Se on puhelinsoitto meidän varaosatiskille ja kännykällä otetaan Bluetoothille yhteys tuonne antenniin ja näppäillään ne muutama koodi sinne ja se on siinä. Tuota en ole tiennytkään, että sen saa nykyään sieltä. Itellä on ihan näitä maksullisia
signaaleja käytössä 2 koneessa. Joo. Ilman sitä tarkennussignaalia on kyllä ollut tämä niittohomma, niin kyllä se on välillä semmoista hakuammuntaa. Että se... Mä väitän kanssa, että niinku niittäminen ilman korjaussignaalia on niinku... No, olisi tuonnissa se, mutta niinku sulla on tosi paljon pitää olla limitystä ja sitten ajollinen paikkahan tulee muuttumaan. Niin Joo. Joo, se huomaa, se riippuu ihan päivästä ja pellostakin välillä, että niin se heittelee. Tänä keväänä oli kylvön kanssa, että meinas hävitä tarkkuussignaalikin välillä, niin kyllä se heti tuli 10-15 sentin haukia. Että... Niin just. Tää kyllä näyttää nyt vakaasti siltä, että tuo sun ajollinen tekeminen meni kyllä aika lailla nappiin. Kyllä se yllättävän hyvin. Siinä on pari semmoista kikkaa, mitä mä en vielä Markolle kertonut. Siinä on... Tuutko sä kertomaan näitä näitä? Mä voin jo paljastaa heti. Se on hyvä konsti, koska se pitää muistaa tuo suoran linjan, niin A-piste, niin se pitää muistaa viedä tuonne lähemmäs ojaa. Silloin kun kone on vähän niin liikaa ojan puolella, niin se pitää silloin muistaa tallentaa. Ja sitten niitä vähän enemmän pellon puolelta, niin se niin on toisessa päässä sitä pelivaraa. Ja siellä sama homma, että B-pistekin, niin viedään se tuonne lähemmäs ojaa, niin silloin siinä tulee semmoinen tilanne, että sitä haukia ei siihen jää. Noniin. Sekin on semmoinen käytäntö opettanut, että... Nimenomaan. Siinä kun niitä muutaman kerran parsii noita haukia, niin mietiskelee. Niin, että miksi se siihen tuli? Niin. Joo, nythän se on jaettu se tieto sitten muillekin ja saa käyttää ja niin sanotaanko näin, että eikä maksa mitään. Ei maksa mitään. Joo, kyllä. Ja se taitaa päteä niin joka merkki, että niin enkä me nyt olla mustasukkaisia molemmatkaan tästä tietysti, että saa käyttää muutkin kuin Valtra-omistajat. Joo, ei tarvi ajaa Valtralla, että saa käyttää. Niin. Jo semmosia, että ne tulee siinä ensimmäisen 2 vuoden aikana opeteltua, kun näitä käyttelee. Mutta automaattiohjaus on ollut käytössä jo, onkohan nyt 6 vuotta ja opastimia oli ennen sitä. Niin just. Jälkeenpäin nyt tuntuu, että miksi ei sitä tajunnut aikaisemmin, mutta nyt on semmoinen, että joka hommassa sitä oikeastaan tarvii, että ei taho tulla enää. Kyllä ne koneet, missä sitä ei ole, niin jää herkästi pihaan, että ne valitaan ne missä se on, niin eihän se joka hommassa pakollinen ole, mutta... Totta. Mutta kyllä mä sun kanssa samaa mieltä niin kuin automaattiohjaus, työ kuin työ. No, sora-ajossa sitä ei tarvii. Ei maantieajossa. Sitä ei tarvii, mutta niin kuin mikä tahansa työ pellolla, niin se niin kuin, sanotaan, että se kuskia säästää niin paljon ja se keskittyminen nimenomaan menee sinne työkoneeseen eikä siihen, että missä se traktori menee. Joo, niin on. Ja just niin kuin niittoa, jos ajatellaan, niin sullakin on iso ala niittää, että jos sä niittäisit sen niin käsiajolla koko ajan, niin kyllähän se väsyttää aivan eri lailla. On kyllä se on aivan erilaista ajoa kuin automaattiohjaus. Kerkiää keskittyä koneiden säätöön ja seurata sitä koneiden toimintaa. Kierretäänkö me pelto nyt 2 kertaa vai 3 kertaa ympäri? Riittääkö 2 kertaa? Tämä on 10 metrinen. Joo, sen verran äästeltykin. Että... Joo. Joo. Tämä oli uutta mulle. Otetaan tässä vielä tuo nurkan meinasin putsata heti tuosta, ettei ne unohdu. Aivan. Se jättää näihin tämmöisen inhottava. Etukone kiertää sen verran kaukaa ja sinne rengas polkaisee, niin nämä joutuu siivota tässä aina nyt tämmöisellä nostolaitekoneella. Joo. Sen on sillä lailla oppinut, että nyt oikeastaan voitaisiin lähteä ajelemaan tuonne pitkään sivua eteenpäin. Että pitää vielä tuo toinen kone maassa, niin menee kaikki nämä poikki tästä. Siirrytään tuonne pitkälle sivulle. Siirrymme pitkälle sivulle. Joo. Tuo voitaisiin aktivoida tämä automaattiohjaus tuohon vaikka M1. Niin joo. Se kytkeytyy siitä päälle. Se helpottaa. Siihen on itse tottunut sillä lailla, että se on siitä helppo käyttää. Eli siirsit automaattiohjauksen tuohon muistipaikan nappiin ja sehän meillä on niin sanotusti profiilissa. Mehän rakennettiin tuonne nyt tälle niittokoneelle se profiili. Tuossa vähän niin kuin huomaamatta laitettiin työkoneen leveys ja hallintalaitteet sinne ja säädettiin hydrauliikat ja siitä lähtisi. Siitä lähtee. Joo. Tästä eteenpäin se onkin sitten helppoa hommaa. Joo. Tuleeko tässä nyt sitten helppo kuin heinänteko? Joo, tässä voi nyt sanoa, että se on nyt helppoa kuin heinänteko.
Ainakin tämän niiton osalta. Että Joo. Joo, kasvusto on kyllä aikamoinen. Ja No joo. Mitäs kone vaikuttaa? Niin sulla oli T-sarjan koneita, nyt meillä on Q. joo, kyllä mä huomaan, että on tämä isompi, on voimaa vähän enemmän mitä omissa koneissa. Että kulutusmittaristakin näkee, että siellä ihan mennään. Joo, siellähän menee polttoainettakin. Koneet tekee töitä. Joo. Tuosta karhosta vielä, tuo etukoneen karho on nyt, eikö se ole aika jeppis, kun se ei kone sitä juurikaan Pikkusen polkee kylistä, mutta se taitaa säätö olla, että sitä ei saanut kapeammalle ainakaan tällä nopealla vilikasulla. Että Joo. Se on vähän semmoinen, takakoneita pystyisi vähän leventääkin, ne näkyy, että on aika kapealla, mutta niin just. Se nyt on makuasia. Karhottimet ylettyy vähän paremmin, kun ne on. Niin sulla tulee karhotin perässä? Joo, karhotetaan kaikki, että kahdella paalaajalla paalaillaan koko ajan, niin homma käy. Niin, ja nythän tulee se automaattiohjauksen temppu, että mitä mä sitten tehdä tuolla päässä? Lähdetkö vierestä linjaa takaisin? Meinasin, että jätään ainakin yhden välistä ja kokeillaan sitä äästyksessä hyväksi tavattua tai jotain pari vetua ja sitten käännytään takaisin. Just näin. Yksi veto välistä ja koneet alas. Noin. Sinnehän se lähti. Sinne lähti. Yksi välistä ja no ainakin äistys. Sä puhuit täällä jossakin kaivo täällä keskellä. Joo, se on tuolla keskemmällä. Siellä nyt näkyykin tikku pystyssä, ettei ole muita esteitä ei pitäisi olla. Että tämmöisiä korkeampia kohtia. Näissä on vähän semmoisia kivennokkia, että vähän ajellaan rauhassa, mutta ainakin hyvin näytti tuo vaimennus toimivan, mitä tuossa katseltiin. Onko sulla kokemusta Fendin niittokoneesta? En ole Fendin niittokoneella ennen niittänyt, että oikeastaan Elholla ja siinä melkein vain Elhon koneilla on tullut ajeltua. Joo. Ei ihan, niittojälki on hyvä ja ainakin kaikki säädöt, mitä katsottiin aamulla, niin oli ihan niin, mehän päästiin aika simppelisti kuitenkin liikkeelle. Toki sä tiesit mitä tehdäänkin, että miten piti säätää. Että Joo, se helpottaa näin rehunteoajan kynnyksellä, kun tietää justiin niittänyt ja säädellyt. Niin talven jälkeen voisi olla aina vähän miettimistä, että mitä tapahtui mistäkin. Niin justi. No otteista näkee, että olet niittänyt ennenkin ja sä oot ilmeisesti aloittanut jo joku aika sitten tämän niittämisen. Että sä vielä vanha on vieläkäs minun vertaan, niin sä oot hyvinkin nuori kaveri, mutta sä oot ilmeisesti niittänyt. Joo, on sitä nyt tullut niiteltyä jo varmaan. Muistatko milloin aloitit homma? Kyllä sitä varmaan on ollut ennen kuin korttia on ollut. Kyllä pikkupoikana varmaan kun on penkille ylettynyt, niin on ajettu ensimmäisiä peltoja. Että ei ole ajokortista ollut tietoakaan. No rikosaa nyt vanhentunut jo, mutta Joo, kyllä sitä pienenä on aloitettu. Joo. Koneet ei tietysti ollut ihan tämmöisiä sen aikana, että silloin ajettiin hinattavalla 320 koneella ja Lierio-konekin taisi olla ensimmäinen. Niin just. 280. On niistä monenlaista nähnyt tämän kehityskuluja. Perhoskone on tullut 2015 meidän taloon. Okei. Sitä ennen etukone tuli joskus 2012 kohdalla. Ajettiin vähän aikaa hinattavalla ja etukoneella. Niin se oli niinku toispuolinen, niin sanotusti siiperikko, mitä käyttää perhosmies sitä. Joo. Kyllä. Sitten tuli perhoskone. Joo, sitten tuli perhoskone. Paljon aikaisemmin olisi pitänyt siirtyä perhoskoneeseen. Silloin kyllä se tehostanut tätä työtä niin paljon, kun saan 3 konetta liikkuu kerralla. Ja perhoskoneessa on vielä hyvä, että kun se on 3 eri konetta, niin jos on kiilaisia lopetuksia. Sitä nyt ei tietysti automaattiajolla enää niin tuu, mutta tulee semmosia, niin pystyy aina yhden koneen tiputtaa tai nostaa ja laskea. Ja aivan. Se on semmonen nopea, mikä on niinkö. Saa olla 9 metrin kiila, niin se menee aina yhdellä ajolla. Kyllä. Sä voitaisiin kääntyä tuonne takaisinpäin, niin se kone tavallaan pysyy täällä. Aina tulee reunasta niitettyä, mutta ei tarvitse ajaa niin tiukkoja mutkia. Niin just. Tästä takaisin. Voisi ajaa tuolla jees takaisinkin toiseen päähän, mutta
itse on käyttänyt käestyshommissa tämmöistä, niin siinä tulee tämä yksi käännös taatepäin, että saa ajalla taas monta vetoa joka toisen. Niin, eli se tulee yksi käännös taaksepäin. Niin, tällä kohtaa yksi taate välillä, niin silloin se pysyy niin, että liitetään reunasta. Ja siinä on myös hyvä tipsi taas katsojille, että joo. Saa käyttää, mutta ei ole pakko. Joo, siinä se loppuu yhtä aikaa sitten tuonne toiseen päähän, toiseen reunaan peltoa. Just näin. Ja meidän mittakin tässä sattuu aika lailla kohdalle, kun katsoo tuota jälkeen, niin joo. Sehän menee nyt, kun täältä ruvetaan hoikkimaan, niin aika nappi on kyllä. No mä sanoisin, että se on se 10 senttiä siellä, mikä laitettiin limitystä. 20 senttiä limitystä, että 10 puolelleen se on aika lailla. Joo. Aika lailla, että olisi varmaan uskaltanut ajaa. Joo. Seuraavalle pellolle voisi kokeilla jo vaihtaa, ottaa limityksen pois, että mitä sinne jää. Mennään tällä. Mennään tällä. Yleensä kannattaa aloittaa tällä limityksellä. Sitä tässä vaiheessa enää huono ruveta korjaamaan, kun muutama vetoa jättää. Sittenkin on kokeillut joskus, että ajan käsiajolla näitä välejä, mutta kyllä se sitten kostaintuu tuolla loppupäässä. Ei onnistu. Niin justiin. Jos haluaa tuossa kokeilla. Nyt kun se on liistot päistä. Tehdäänkö me voitais tehdä semmonen tohon M2-nappiin, eli sä painat kerran sitä ja se nostaa etukoneen ylös ja siitä tietty metrimäärä nousee takakoneen ylös. Joo. Ja sitten pausen väliin ja painat uudestaan, niin etukone menee alas ja siitä tietty metrimäärä menee takakoneen alas. Joo. Jos tää on jonkun verran käyttänyt jomansa. Joo. Miten tää on ollut? Mä voisin käydä mittaa askelmitalat on, se ei kuitenkaan niin nuukaa tossa. Ei. Ennemmin kannattaa laittaa vähän liikaa. Niin. Munkin mielestä. Tai lyhyempi se väli. Lyhyempi, että se menee varmasti alas. Niin kuin, joo. Päästään vaikka tonne päähän. Joo. Noin. Semmonen. Me voitais vaikka topata tähän. Eli kotinäppään ja M ja sylinterin kuvake ja sitten M2. Ja siirret jonoa toiminnalle se. Näin. Ja plussasta uusi. Täältä lähdetään tekemään. Joo. Etukone oli ekana. Se oli 2F. Ja uiva eikö ollutkin? Kyllä. Eli se mennään. Eli sit kursorin kun siirret tohon. Sitten ja sitten uiva. Ja hyväksyt tämän. Näin. Ja sitten takakoneet. Kakkonen miinusta ja uivalle. Näin. Ja sitten tää laittaa vielä 3 R ja täältä uivalle. Näin. Nyt se antaa niinku tohon metrin matkat. Joo. Niin toimittahan meidän pitää mitata, eli etukoneesta takakoneeseen, mutta toi mitta näiden kahden välillä, niin painapa siitä missä on se metri ja muuta se sekunniksi. Ja mä käyn tuossa ulkona nyt ottaa askelmittaa, niin sä voit tän hyväksyä. Riittääkö sekunti? Se on nyt niinku takakoneelle tuo, niinku, eli tuo mittahan meitä kiinnostaa paljonko etukoneesta on takakoneisiin. Voit puottaa kierrokset alas. Niin. Joo, sammutetaan vielä koneetkin nyt kun mennään sinne ulos. Juuri näin. Eli nyt mitataan niin etukoneesta takakoneeseen ja nyt kun tehdään vielä se sillä että lyhennetään sitä matkaa vähän, että se sattuu niin varmasti kohdalleen. Siinä on turha niin ruveta rullamitalla mittaamaan sitä. Joo. Niin otetaan 1, 2, 3, 4. On taka-akselin keskelle. Joo. 4 metriä tohon. Tää 4,5. Joo. Eli tuo mitta niin muuton 4,5. Näin. Joo. Ja jatketaan. Eli nyt sitten plussaa ja pause väliin. Näin. Ja sitten vastaliikkeet.
Nyt kun on alhaalla, niin silloin lähdetään etukonetta nostamaan plussaa. Ja siitä vähän. Paljon sillä oli tuotto, muistatko sä siinä? siellä varmaan oli 25-30 sekuntia voitaisiin laittaa. Kokeillaanpas vaikka 4 sekunnilla. Niin. Ja nyt taas sitten se... Tuosta plussaa vai lähdetään? Laita plussaa siihen. Tuosta? Joo. Sitten takakone. 2R. Siirretään sinnekin se 25 ja pannaanpa sinne vaikka 5 sekuntia, että ne varmasti nousee. Ja sitten vielä toinen. ja 5 sekuntia. Nyt se metrimäärä pitäisi taas sitten etukone, kun komennetaan ylös, niin se... Tämä. Se pitää olla se 7 ainakin. Kato, että se varmasti kerkiää, ettei se nosta liian aikaisin. Niin onkin muuta. Sen täällä täällä päässä. Joo. No niin, se on sellainen. Sitten muuttuu metri vielä sekunniksi. Siihen sekunti väliin. Katsotaan miten käy. Joo, vaihdetaan tämä automaattiohjauksen näyttö. Eli nyt meillä on tehty U-pilottiin se sekvenssi ja tärätetään automaattiohjauksen päälle ja sitten laitetaan etukone alas ja takakoneet alas. Päästellään menee ja nyt jos se on tosiaan se pausen välissä toisessa päässä samaa nappia uudestaan, niin koneet nousee ylös. Joo, se helppoa tämä. Ekokki. Helppoa homma. Sehän vaatii aina pikkusen niinkö, että se eka tällin tekee. Joo. Jos ajatellaan niinkö, nyt että tää niittokoneen profiili, niin tehdään kerran. Niin on, se on sitten valmis siellä. Se on koko ajan valmis. Joo. Meillä on kanssa kun noita, niin pystyy siirtämään muista tikulakoneista toiseen noita. Joo. Se helpottaa paljon. Kyllä. Ja se on hyvä, kun otit ton hyvä nosto oli toi, koska nimenomaan nyt jos ajatellaan, että tää kone teillä on tosi kriittinen se niitto ja niin kuin heinänkorjuu, ensimmäinen sato, jos tulee konerikko, kaikki saadaan talteen ja siirretään vaan lainakoneeseen. Niin on. Jos on käytetty ja sitten pellot ja kaikki saa siirtää nekin, että se on käytännössä muuta kun lähtee päästämään. Kyllä, ja se pitää, niin on tosi tärkeää, että ne on niin tallessa jossakin muuallakin kuin tuolla traktorin näytössä. Joo. No niin, jännä hetki. Jännä hetki, onnistuuko? Naps. Kone ylös. Mites takakoneet? Aika hyvä. Kyllä. Mitä sanoo ammattilainen? Aika hyvä. Toinen meni vähän pitkästi, että sitä voisi puoli metriä ottaa takaisin, mutta sitten se muuttuu vähän tämä, kun tässäkin on vähän kiilapää, niin se ei tuota. Niin just. Et periaatteessa liian pitkälle kuin liian lyhyt. Niin, ennemmin liian pitkälle, ettei jää heinää pystyyn. Se on kanssa, että muistetaan nämä napit sitten, kun niitä rupeaa värkkäähän. Niin, kumpi nappi. Niin on, kyllä siinä on. No kyllä siihenkin tulee rutiin. Joo. Mites nuo karotin pellit, niitä pystyy säätämään, niin säädetäänkö vähän leveämmälle niitä? Joo, niitä voitaisiin käydä ja ihan kyllä nyt kun tämmönen keli, että tänä iltana joutuu vielä korjaamaan, niin kuivaakin paremmin. Että joo, niin eli nyt saadaan leveämmälle heinä. Niin, saadaan vähän leviämmälle tuo heinän. Hyväänpä säätämänsä. Eli ne menee nyt niinku kapeille. Joo, nyt näkyy, että on ihan kapeammalle. Voitaisiin oikeastaan koittaa tästä ihan levittää nämä, jos ne liikkuu. Mulla on rukkasta kädessä tällä, niin vedetäänkö ihan leveälle? Joo, pannaan sillä, että ei panna ihan leviälle, mutta olisiko tuohon puoleen väliin, niin kokeillaan vaikka semmoisella säädöllä, niin saahan niitä vähän leviteltyä. Onko siinä? Joo, kun siinä. Sitten vielä toinen kone. Kumpikin puoli. Siinä aika hyvä. Siinä. Joo. Nyt tulee leveämpää karhoa takakoneesta. Nyt tulee leveämpää karhoa takakoneesta, niin saadaan vielä optimoitua vähän kuivaamista. Niin, nyt on vielä hyvä keli. Nyt on hyvä keli kuivattaa. No niin, lyöpäs koneet pyörimään, että pellit levitelty niin sanotusti. Joo, katsotaan minkälaista. Tai leveämmälle laitettu, niin sanotusti. Niin. No onhan siinä huomattava ero. Joo, kyllä se levenee paljon. Tehostaa tuota kuivaamista kyllä. Joo. Kun vähän aikaisemminkin on vaihtaa. Tässä näkyy nyt sitten, no oikeastaan puolet on niitetty
pellit kapealla. Niin. Joo, se on merkittävä ero. Joo. Joo, kyllä se kuivaa paremmin tämmöisellä kelillä kuin vielä, että joutuu tänä iltana paalaamaan. Se muutaman tunnin tässä nyt kuivahtaa jo. Joo. Voi olla, että illalla paalaillaan vielä ennen sadetta tämä tästä ja paalaillaankin tai sitten. Katsotaan mitä tässä nyt keretään. Nyt pitää kääntää pikkusen kaventaa, kun se oli 10 metrin kone ja vanhaa 9, että käykö se nyt ihan karhotin ylety. Siinä käy sitten hankala, jos ei tässä saa kolmia yhteen. Niin, se jää sitten mykyä. Naksu voisi käydä kaventamassa. Tässä kokeillaan ajaa eestakaan sitten, miten tämä Ai niin. taittuu näinkin. Että... Taittuu. Eli tuo karheen väli jää nyt liian... Niin, se on pikkusen tämä 10 metrin kone, että jos se karhoti 9, puu oli 9 metriäkään se niin ottaa. Niin se ei yltä tohon ihan... Se ei ylety ihan siihen sitten ottaa, jos se on liikaa leviällä, että kolmea yhteen. Jotkuthan tajaa tietysti sillä ettei ne välitä noista luokoista mitään, että ne polkee heinää, mutta me ei ole koitettu olla, ettei poljettaisi heinää yhtään. Just näin. Kuitenkin maata vasten aina polkastaan, niin se aika paranna sitä hygieniaa. Eihän se kyllä parane siinä. Ja on aika ruskeaa tuolta juuresta, että varmaan niin ihan oikea aika niittääkin jo sen puolesta. Että... Ai tuo värikysä kertoo myöskin sen. On se vähän, että rupeaa mätänemään sitä juuresta. Mä oon sen verran rehevää kasvustoa ja lämmin keli, että niin just. On niin tosi tihiä, niin se joo. Monesti tekee sitten sen, että se rupeaa sieltä vähän niin mätänemään. Juuresta vähän niin pöntymään. Joo. Se on aina tuo pieni viive sitten, ja sitten tulee tosiaan tuo mutka pää, niin että kummatin päin se on. Myös ääntää ne pellit nyt sitten, jos se kerran... Voitais pikkusen niitä käydä kaventamassa. Se on tosiaan sen verran leviä tämä kone, että... Onko se metrin leviämpi kuin toinen? Se tulee niille, tämä mitta tavallaan kasvaa niin jankarasti, että... Joo. No ei oikeastaan täällä haittaa vaikka sitä vähän. Nää on tuo puoliväli. Se ei paljon haittaa. Se ei saa kolmia, niin ajaa kahta yhteen. Hei. Niin. Sen kanssa pärjää kyllä, ettei. Niin just. Semmonen. Jos kato tuossa jättää, sitten tekee pikkusen, voisi panna sitä metrin määrää sinne lisää, mutta se menee tällä. Niin joo, sinne jää pikku haukku. Niin. Se on kapea. Joo, kyllä se vähän kapeni. Joo. Ei nyt merkittävästi, mutta ovellaan tällä loppuun, niin saa vähän kuivatettua tuota. Vanha ladon paikka näkyy vaaleampana. Niihin on latoa niin joo, siinä on keskellä peltoa. Joo. Ja niitä on purettu monta. On hävitetty monta latoa. Että... Nyt meillä on kaivo ees. Joo, tällä reissuvedolla on nyt joutaa vähän tehdä mutkia. Tässä jos automaattihojaukseen olisi tallennettu esteen paikka, niin sehän piipittäisi siitä jo missä ajoin. Kyllä, se antaisi merkitystä. Voidaan kiertää täältä puolelta. Kiertää kokonaan tämä. Meni läheltä. Seuraavalla vedolla korjataan nuo jäljet tuosta, kun ne hämpiä. Just näin. Sitten menee. Hyvin se taittuu tästä vierestäkin takaisin vaikka. Taittuu joo, vaikka on kultari niin iso kone niin sanotusti, niin kyllä se taittuu. Joo, se huomaa mitä T-sarjalla on niittänyt, niin kyllä tämä niin ihan lähes yhtä notkea on. On se joo, mutta toki runko on pikkusen leveämpi, niin ei päästä samaan. Joo. Se on ihan fyysisten mittojen takia. Niin kyllä. Joo. Joo, tai voi että mä peruutan tästä, ajan sitä ohi ja sitten just näin. Siivuan tämän tästä heti. Kans semmosia, että jos jättää tekemättä, niin se sitten huomaa tuolla jälkeenpäin, että joutaa puuttua tähän käsiajolla tähän hommaan. Käsiajolle homma ja päästetään kaivon kohta pois. Joo. Ei varmaan mennäkö kahdella koneella tästä vähän. Tässä tulee vähän karhotin kuski oikeastaan se siivoaa.
Se on sen hommia tämä sitten lopputyö tässä. Ja vielä toiselta puolelta joutaa käydä. Joo. Käydä vähän ajaamassa. Tuossa taisi siinä tupsu vielä olla. Niin joo. Mites se nyt, kun se on nouseekohan se tuolla ylös vai laskeeko se alas lukee? Niin, kumpi se on. No, silloin mennään käsiä jo. Joo. Molemmat käy. Koska no ei vivuta, ne on niinku tavallaan masterit, että Joo. jos sinne on oil-muoto, niin sehän jyrää. Joo. Aina pystyy tuon U-pilotin sekvensin keskeyttämään. Joo. Taitaa mennä vielä tämäkin, että pannaan automaattiohjaus vain päälle. No signaali pysyy kyllä hyvänä. Että niinku, Joo. jos ihan niinku rehellisiä ollaan niinku katsojillekin tieksi, mä oon ensimmäistä kertaa käytössä, vaan mä oon ollut korjaussignaali ollut aina, että nyt on niinku toi center pointti, niin sanotusti se tulee satelliitilta tuo tarkennus. Se on mennyt tämä lohko kokokin semmoiseksi, että ennen piettiin, että oli 2 hehtaarin lohko, oli iso lohko ja sitten on tullut se tilanne ainakin itsellä, että kyllä 5 hehtaaria rupeaa olemaan semmoinen, että se on niin vähintään semmoisia. Ja tämmöiset 10 hehtaarin lohkot, niin kuin nyt ollaan, niin tämmöisiä ne tässä ollaan oikeastaan kaikki. Että niin just. Tätäkin lohkoa, niin siinä on ollut ensin 2 hehtaaria on aikanaan ostettu ja sitten siihen on raivattu tuota kangasta 70 aaria päähän ja sitten vuokrattiin tästä vierestä 6 hehtaaria ja tätä lohkoa on raivattu, levennetty toiselle reunalle ja sitten on loppuviimein yhdistetty. Niin, aivan. Siinä on nyt semmoinen 10 hehtaaria salaisessa yhdessä lohkossa, että monen mutkan kautta on päästy tähän, ettei se niin, että se on tämän muotoinen ja näin hyvässä kunnossa. Joo, siinä on tehty jonkun verran töitä sen eteen, että ei ole tullut ihan sattumalta. Joo. Tai sattumiakin on ollut paljon mukana, mutta niin on tehty töitä sen eteen, että on saatu lohkot tämmöiseksi. Ja tämmöisellä koneella kun ajellaan, niin kyllä se huomaa, jos se pienillä lohkoilla ei ole enää hauskaa mennä ollenkaan. Aivan, se on pyörimistä koko ajan. Niin, kyllä tämmöisillä lohkoilla se on. Sen muistaa sen, kun puhuttiin, että pikkupoikana aloittanut niittämisen, niin sen kun 2 hehtaaria niitti semmoisella hinattavalla koneella, niin sen tiesi, kun siinä tunnin pyöriskeli, että siinä tuntuu, että kyllä on saanut kauheasti aikaa, mutta saman tunnin aikana niittää nyt melkein 15 hehtaaria, kun on hyvää lohkoa. Niin just näin. Tämmöiselläkin koneella, niin tämä tuntisaavutus on kuitenkin, nytkin 15 tässä mennään, niin on siellä 15 hehtaaria nurkilla. Niin, ja se on vielä tai korjaa, jos on väärässä, mutta mitä nopeammin saadaan korjattua talteen, niin se parempi se on se arvo sillä, eli sitten se näkyy sillä maidon tuotannossa se juttu. Joo. Joo, siinä voi olla se vanha sanonta, että aika on rahaa, niin pitää paikkaansa. Niin, tässä tapauksessa oikeasti on niin. Joo. No. Nämä meni oikein nappi, jos me nyt, tää on nyt niitetty puoleen päivään mennessä, niin joo. Joo, kerkeette vielä korjata se ennen vesisaattaa. Joo, ei tässä mene vähän reilu tunti, kun tuon paalaa 2 koneella. Se on melkein 100 paalia tulee tunnissa. Oho. Tässä tietysti kyllä sato on semmonen, että tulee enemmän kuin 10. Tästä varmaan tulee lähemmäs 15 hehtaarilta, että voi mennä 1,5 tuntia. On kyllä tämmöisellä mukava niitellä. Niin, se on ruvennut nyt niin sanotusti jo käymään vähän käteen niin tavallaan, että niin alkukankeus näkee selvästi, että on niin lähtenyt. Niin. Ja se yhden lohkon vaatii yleensä niin se homma rupeaa toimimaan. Se näin on. Sähköpylväs. Joo.
Nämä on viheliäisiä kyllä niitä. Aina vähän sattuu joillekin pelloille, että ne joutuu kiertelemään. Niin, ja silloin kiviä yleensä tuolla juurissa. Se on vielä semmonen jo, että ainakin jotain sen verran, että ei särjetä mitään. Siellä olisi pieni kiila jäljellä. Niin on. Tämäpäs tuosta tämmönen temppu ja se nyt sitten pahtavasti siinä pieni hauki ja siivotaan sitä vähän. Vähän siivotaan tuolla vielä. Joo. Tässä huomaa nyt sen, hyvää kun on 3 konetta, niin pystyy nostaa yhden ylös ja ajella näitä kiiloja, niin sulla on aina sopiva määrä näitä niittovehkeitä. Saattaa etukoneen ylös. Nyt joutaa etukoneen ylös. Sitten vielä ajetaan sille yhdellä. Se menee tällä yhdellä koneen loppuun. Joo. Vähän meinasi jäädä haukia viimeisellä vedolla. Se on just niin, jos on laossa vielä tuo. Vielä pieni veto tuolla. Niin tuo. Tuosta vähän siivotaan vielä tuolta, pikkusen jäi pystyyn. Tässä ei ihan signaali ollut kohdalla tai sitä kasvusta oli sen verran laossa. Niin se kääntyi. Se pikkusen varmaan kääntyi ja tuohon jätti tuollaista. Joo. Ja tuo sähkötalopajuuri otetaan tuosta hommaan valmis. Päästään syömään. Joo, käydään syömässä. Suolaa, sitten pannaanpas vielä etukone tuosta, niin siivotaan vähän sen. Oikeastaan voisi sinne vielä peruuttaa ja ottaa muutama tupsu meille siihen jäi, mutta pannaan se vielä harjoittelun piikkiin. Semmonen, että olisi homma valaaksi. No niin, ja nyt on heinät sitten kaajettu ja otellaan karhotinta, mutta otetaan muutama kertaus tähän vielä, että mitä mieltä olit meidän kuusarien koneesta? Taas uusi tuttavuus sulle, eikö ollut? Joo, pari kertaa on ollut kokeilla, mutta lyhyempiä pätkiä, että ei ole oikein päässyt oikein isompia hommia, että niitä on hommaa, että ensimmäisen kerran pääsin tekemään. Ihan hyvä oloinen kampe T-sarjalaiseen verrattuna, niin lähes yhtä notkea. Ei ole isoa eroa kyllä niinkään. Niin, tuossa olisit sen kyllä huomannut, jos se olisi niin sanotusti jäykistellyt, sanotaan näin. Ei ainakaan haittaa ole siitä, että vaikka vähän on kankiampi. Ihan niittohommaa passellisilla. Kyllä. No miten niittokone? Me saatiin sen säädettyä. Ja... Joo, niittokone pelasi hyvin ja ihan tuntuu kyllä, että hyvä jäljen tekijä. Sillä lailla toimii, että pystyy ajaa leveälle ja tosiaan luokolle. Ja ei nyt äkkiä ainakaan löydy mitään sellaista moittimista. No mehän ajeltiin nyt, sä ajoit teet sinne omaan profiilin vivuille. Joo. Sä oot tottunut ajamaan niille. Sitten mä puoliväkisin käskin sun tehdä siihen se U-pilotin sekvenssin. Mitä sä oot siitä mieltä? Kyllä se helpottaa ja etenkin päästöautomatiikkaa tulee paljon käytettyä. Liitekärryn kanssa on tehty samanlaisia ohjelmia ja niin multaimet liikkuu silleen ja sillä lailla tuttua, että tuolla lailla tulee itsekin tehtyä. Että tämän hetken niittotraktorissa ei ole Smart Touch-versio. Joo. No miten automaattiohjaus? Nyt jos ajatellaan, että niittäisitkö ilman automaattiohjausta vaan automaattiohjauksen kanssa, niin mikä on vastaus? Jos se käytettävissä on, niin aina niitetään sen kautta, että ilman ei kyllä. Siitä ei tule kyllä mitään, että sen verran siitä kokemusta jo siitä laitteistoista. Kyllä, ja sehän taitaa nyt olla vielä niin, että sehän parantaa sitten tätä karrottimien hommaakin, että niinku se koko loppupää, mikä siellä perässä tulee, olkoon sitten silippurimiehet tai ketään onkaan, jos ne on suorat ne linjat. Niin. Joo, ja paljon tulee käytettyä vielä karhotuksessakin
se on semmoinen kone, niin siinäkin automaattiohjausta. Että Aivan. laittaa saman leveyden kuin niittokoneessa, niin saa ajaa karhottimellakin suoraan vielä. Niin just, joo. Velipoika vielä aina joskus laittaa videoa, että paalataankin vielä automaattiohjauksella. Sielläkin samaa jouraa väliin. Kyllä. Saa keskittyä vain paalaamiseen. Kyllä, niin sanotusti rosesin hoito. Niin kuin äskenkin. Niin. Haluaa, että heinät kuivaa ja joku aina sieltä sitten ajastaan paalaa. Taitaa lähteä nyt muihin hommiin tästä, niin sanotaan katsojillekin, että mikäli kiinnostuit Valtrasta tai Fendtin niittokoneesta, ota yhteyttä lähimpään Valtran myyjäsi.